right. Ja sitten meillä on syntymäpäivän sankari, joka on Tiina nimeltään. Missä on Tiina? All right. Tiina täyttää pyöreitä vuosia 40. Oliko 30? 30 täällä on syntymäpäivä tai edelleen juhlat. Ja eiköhän lauleta sitten hänelle kappale. Hän on kuitenkin tämän iltapäivän kuningatar Queen. Queen called Tiina. Let's go. Ja käsiä. Joo, jos haluut juhlia, maistaa öistä vapautta, seuraa sen valoja. Silmät voit pitää avoinna, tässä iltavuorossa, katsoa ja koskea. Voit olla seuraava kultakruunun haltija. Tää yö on meidän maailma. Luunatiisusta Queen huokaisee joka mies ja nainen. Täynnä lämpöä on hovi sun tämä saapuvainen. Tänä yönä se tehdä saa. Aikuinen nainen mä oon, eläiksi maailman tuli. Liittomme vahvistukoon, tahtoisin jatkaa hyvin alkanutta matkaa, kun aika vaikeuden tiellemme tuo. Onnesta meille suojaavan muodin.
voimaa täällä rakkaus suo. Onnen kestää, mikä emme anna estää, paljosta luo, jossa luona käsi. Ja sitten ääntä. Vapautta tahdon riistää. Tahdon itsenäisyyttäsi kiistää. Sua tarvitsee. Sydänystäväksi. Aikuisen naisen. Kaiken me jaamme. Toisiamme tukekaamme. Aikuinen nainen. Tuntee arvon rakkauden. Selkääni käännän mä en. Onnestani taistelen, enkä pelkää. Toisista huolehtien kestämme paineet. Meitä eivät kaada laineet. Tuulilta suojaan, sinut vien jos tiedessään. Aikuisille naisille. Kiitoksia kaikille, oli hieno risteily kanssanne. Nähdään syksyllä.